Moikka ja tervetuloa Kaunostypän joulukalenteriin. Mun nimi on Jenni, Jenni Anas kanavalta. Tällä videolla mä näytän, että miten sun kannattaa pitää huolta sun ihosta. Mä käytän Formula 1006 tuotteita ja jos sä haluat nähdä, että miten näitä tuotteita käytetään, niin jatka katsomista. Kasvot kannattaa pestä ainakin iltaisin jollain puhdistustuotteella. Ja tässä mulla on käytössä tällainen Best Face Forward Daily Foaming Cleanser, mikä on siis tällainen geelimäinen putsari. Aluksi mä levitän tän ihan kuiville kasvoille ja sitten mä lähden vaahdottaa sitä tuolla iholla. Sitten mä otan pikkasen myös sormiin vettä, niin sitten siitä tulee semmoista kivan vaahtoista tästä putsarista. Sen jälkeen mä pyyhin noi tollasella Costel Frote-pyyhkeellä pois. Puhdistuksen jälkeen mä käytän kuorintaa, ja kuorintana mulla on One Smooth Operator Pore Clearing Face Scrub. Koska mulla on pikkasen herkkä iho näin talvella, niin mä en hirveän kovaa pyörittele tätä tossa iholla. Et ainoastaan noit nenän pieliä mä käyn vähän sen paremmin läpi. Kuorinta kannattaa tehdä kasvoille maksimissaan kerran viikossa. Naamiona mulla on tämmönen Pores Be Pure Skin Clarifying Mud Mask. Ja tää on tämmönen mansikan tuoksunen syväpuhdistava naamio. Ja tällaisia naamiot kannattaa käyttää kerran viikossa kuorinnan jälkeen. Nyt kun naamio on laitettu koko kasvoille, niin tää annetaan olla semmonen 15 minuuttia. Sitten kun naamio on tällaista vähän kovettunutta, niin se pyyhitään ihan normaalisti pois. Sä voit myös käyttää ihan vesipesua, mutta mun on helpompi käyttää tässä pyyhettä. Sen jälkeen mä käytän kasvovettä ja mulla on käytössä tämmönen So Totally Clean Everyday Cleanser Sensitive Formula. Ja kasvovettä kannattaa käyttää aamuin illoin, että vaikkei pesiskään kasvoja aamulla, niin kasvovettä kannattaa käyttää, koska se virkistää tosi hyvin. Täsmätuotteena mulla on tällainen Rescue Me Blemish Care. Ja tää on semmonen geelimäinen voide, mitä kannattaa laittaa finnien päälle. Kasvovoiteena mulla on tämmönen Picture Perfect Day Daily Moisturizer. Ja tässä on aurinkosuoja 15. Tää jättää tosi mattapintaisen lopputuloksen. Eli jos sul kiiltelee helposti kasvot päivän mittaan, niin tää on tosi hyvä voide sellaiselle iholle. Kasvovoidetta kannattaa käyttää ihan aamuin illoin. Eli kaikkia näitä puhdistusjuttuja mä käytän joka päivä, mutta ton kuorina ja naamion mä teen vaan kerta viikkoon. Sulla on myös mahdollisuus saada tällainen paketti itsellesi. Tuossa alhaalla boksissa on linkki, mistä sä pääset osallistumaan näiden tuotteiden arvontaan, niin käy katsomassa se. Ei muuta kuin hyvää joulun odotusta. Moikka!